ollaan tultu tänne Linnanmäelle PAM-festiin ja nyt mennään saalistaa vähän haastateltaviin ja katsotaan millaista on kesätöissä. Yes. Johanna PAMista, saanko mä haastatella sua? Joo. Mikä sun nimi on? Emmi. Moikka Emmi, onko sä täällä kesätöissä? Joo on. Millainen paikka tää on olla kesätöissä? Tosi kiva, täällä on tosi kivoja työntekijöitä. Onko tää reilu työnantaja? On. Lisät on kunnossa ja kaikki toimii? Joo, kyllä. Miten sä rankkaisit tän kesätyöpaikkana? No, tää on mun ensimmäinen kesätyöpaikka, että mulla ei hirveästi vertailun kohdetta. Paljonko lähtee pisteitä Linnanmäelle? No jos 10 on maksimi, niin kyllä mä 8 taisin. Eli aika hyvin. Kiitos Emmi ja hyvää kesää. Kiitti samoin. Moikka! Me ollaan tästä PAMilta. Tehdään tämmöistä haastattelua PAMin nettisivuille. Mikäs sun nimi on? Joo, Pate, moi. Ihan ensimmäisenä haluaisin kysyä, että ootko töissä tällä hetkellä jossain? Joo, mä oon tossa Inex Partnersilla. Kestääks tää kauan? Mä en oikein jaksais. Mä vaan kysyn, että paljon sä saat palkkaa? Kuuluuko se sulle jotenkin? En mä halua kertoa sitä. Entä onko sulla ollut mitään suhteita töissä? Siis niinku jotain naissuhteita vai? En kommentoi. Selvä. Kiitämme tästä kovin. Nyt mä haastattelen varmoin meikäläisiä. Mikä sun nimi on? Mä oon Rohjasen Aki. Pihlasta Jenni. Kertokaa meille, mitä on reilu työ. No ensimmäisenä, mitä itselle tulee reilusta työstä mieleen, niin tietysti se, että noudatetaan sellaisia pelisääntöjä, mitä on yhdessä sovittu. Ja tietysti nyt, jos mietitään liiton jäseniä ja yleensäkin niin kuin meidän aloja, niin se, että kun meillä on yleissitova työehtosopimus, niin että sitä noudatetaan. Niin se on tietysti semmoinen, mikä itsellä tulee tässä ensimmäisenä mieleen. Löytyykö Suomesta paljon reilua työtä? Noudatetaanko sopimuksia? No kyllähän meidän täytyy siihen uskoa ja kyllähän se näin on, että kyllä tietysti suurimmassa osassa noudatetaan, mutta tietysti löytyy niitäkin, että missä ei noudateta valitettavasti. Et sen takia liitot on tietysti olemassa, että saataisiin hoidettua näitä asioita paremmin, mutta kyllä niin kuin suurimmassa osassa työpaikoista niin onneksi asiat on hyvin.